Siunattua rauhaa teille kaikille. Olen hyvin iloinen, että saan jälleen olla täällä kristillisessä keskuksessa. Täällä on aina hyvä olla. Nyt minä olen ihan pelästynyt, kun täällä on niin hirveä määrä näitä rukousliinoja, että ihan pelottaa. Nyt tämän paketin, kun otan käteen, niin haluaisin ihan jo sanoa, että en minä ole parantaja. Eikä tämä siunaus ole mitään taikaa, että tämmöinen pakettikin voidaan noin vain siunauksena päättää, että nyt lähti kyllä parantava voimaa noiden liinasten mukana. Mutta oikeus meillä kuitenkin aina on kääntyä Herran puoleen ja luottaa siihen, että hän voi. Ja hän tahtoo vielä kaiken lisäksi. Hän tahtoo ja voi, ja siitä johtuu sitten, että monet ovat saaneet avun. Ja toivotaan nyt, että näittekin liinakasojen kautta niin apua sitten tulee. Että Herra saa koskettaa monia sairaita ja auttaa selviytymään niissä vaikeuksissa, joita nyt on. Täällä on tavaton määrä näitä esirukouksia ja otetaan ne kokouksen lopussa, viedään Herralle. Kun minua pyydettiin puhumaan tänne ja sitten kysyttiin, että ihan melkein siinä samalla, että onko selvillä, mistä sinä puhut. Niin minä sanoin, voi hyvänen aika, täytyy miettiä, että minä vähän aikaa mietin ja soitan. Ja sitten soitin, että mä puhun nyt sellaisesta, täälläkin on rukousliina, nämä mä sain tuolla toimista. Mä en tiedä, miten te selviytte näistä. Tässä on niin kauniit kukkaset kudottu nurkkiin, ettei nyt mä viere väärille henkilöille. Kauniitahan nämä muutkin näkyy olevan monet. Mutta selvittäkää itse, kutka tunnettekin, olet tänne rukousliinassa jättäneet, että saatte oikeat pois. Ei se mikään paha olisi panna aina vaikka nimi kulmaan, niin sitä ainakin menee perille oikealla tavalla. Niin minä sanoin, että tarkoitin juuri, että kun taivas avautuu, kun taivas avautui. Ja se taivas on avautunut monille. Ja se on tavattoman suurta armoa, että syntinen ihminen saa kokea, että taivas avautui. Minäkin olen saanut sen henkilökohtaisesti kokea, että eräänä päivänä taivas avautui. Ja minä sain käsittää, että minut on kutsuttu sisälle tuohon taivaan valtakuntaan Kristuksessa Jeesuksessa, sillä hän on ovi. Ja hänessä tämä taivas avautuu. Ja nyt kun tällaisesta aiheesta suostuin puhumaan tai lupauduin puhumaan, niin otan täältä muutamia Raamatun kohtia tueksi. Ja ihan ensimmäisenä täältä Luukkaan evankeliumin 3. luvusta sen kohdan, kun siellä kastetaan Jordanilla, on puhjennut suuri herätys ja sellainen Jumalan mies huutavan ääni erämaasta, Johannes kastaja siellä saarnaa ja saarnaa väkevästi. Ja sitten sanotaan täällä 3. luku 21. jae siitä eteenpäin. Kun siis kaikkea kansaa kastettiin ja myöskin Jeesus oli saanut kasteen ja rukoili, niin tapahtui, että taivas aukeni. Ja pyhä henki laskeutui hänen päällensä ruumiillisessa muodossa niin kuin kyyhkynen. Ja taivaasta tuli ääni, sinä olet minun rakas poikani, sinun minä olen mielistynyt. Tässä on aivan sellainen erikoinen tapahtuma. Jumala lähetti oman poikansa maailmaan, hän tuli lihaksi, asui täällä meidän keskuudessamme. Ja kun hän oli noin 30-vuotias, hän meni Jordanille, jossa Johannes kastoi. Ja niin kuin tässä sanottiin, ja kun kaikkea kansaa kastettiin, ei siis koko kansaa, vaan kaikkia niitä, jotka tekivät parannuksen. Ei Johannes kastanut ketä tahansa. Sinne meni paljon sellaisia, jotka eivät halunneet tehdä parannusta. Luulivat vain, että siinä on nyt joku taika tuossa, kun minut upotetaan Jordanin virtaan, niin sitten minä perin taivasten valtakunnan ja pääsen sinne Jumalan kirkkauteen. Mutta Johannes vaati, että oli tehtävä parannus. Ja vasta ne, jotka tekivät parannuksen, hän suostui kastamaan. Ja hän suorastaan ajoi pois sieltä joitakin ja käski mennä ja tekemään parannuksen mukaista hedelmää ja sitten tulla takaisin kastattamaan itsensä. Ja varmaan hän tuollaisilta sitten kysyi, että no, oletko tehnyt parannuksen siitä ja siitä ja siitä synnistä. En tiedä, oliko Johanneksella, Johannes kastajalla, erikoista armoitusta nähdä ihmisen sydämiin ja huomata, että tuo ei ole parannusta tehnyt. Mutta joskus kyllä meillä syntisillä ihmisillä on niin selviä tunnusmerkkejä uloskin päin, että kyllä sinä
ei kovin paljon hengen erottamisen lahjaakaan tarvita, kun huomaa, että ei tuo vielä ole parannusta tehnyt. Että kyllä tuolle nyt ainakin voi sanoa, että mene ja tee parannus. Tunnusta syntisi, tee parannus synneistänsä, sillä joka pahattekonsa tunnustaa ja ne hylkää, hänelle tapahtuu laupeus. Ja nyt sitten tulee sinne kasteelle mies, jota Johannes katsoo hyvin kunnioittavasti ja pitkään. Ja kun tämä tulee Johanneksen eteen sinne veteen, niin pyytää kastetta. Ja Johannes sanoo, että hyvänen aika, jos nyt ihan vapaasti saan sanoa, että sinähän olet niin jalo ihminen, sinä olet niin täydellinen ihminen. Jeesus, kuinka minä nyt voisin sinut kastaa? Tunnehan minä sinut, miten pyhä sinä olet verrattuna minuun. Jos nyt tässä jompi kumpi pitäisi kastaa toisensa, niin kyllä minun tulisi saada sinulta kaste. Näin Johannes varmaan tunsi itsensä hyvin halvaksi ja arvottomaksi kastamaan Jeesusta. Eikä hän tuossa vaiheessa edes voinut vielä tietää, että Jeesus oli Kristus. Sillä Johanneksen evankeliumin ensimmäisessä luvussa käy ilmi, että kun hän siellä rukoili erämaassa, niin Jumala puhutteli häntä ja antoi hänelle tehtävän mennä saarnaamaan Jumalan valtakuntaa ja kastamaan niitä, jotka uskovat. Ja kertoi myöskin, että sinne tulee, sinun jälkeesi tulee toinen, joka on sinua väkevämpi. Sinä et ole edes arvollinen hänen kenkiänsä kantamaan tai niiden pauloja päästämään. Ja kun Johannes kysyy, että kuka hän sitten on? Mistä minä tiedän, kuka se on? Sinä tiedät sen siitä, kun näet pyhä henki laskeutuu sen henkilön päälle. Siitä sinä tiedät, hän se on. No eihän, siis Johannes ei voinut tietää vielä, että tämä Jeesus nasaretilainen, jollakin tavalla hänen serkkunsa sukulaisuuden puolesta, että tämä nyt olisi Messias. Heidän kuninkaansa. Ei hän tiennyt. Ja nyt kun Jeesus on siinä ja Jeesus sanoo, salli nyt, sillä näin meidän tulee täyttää Jumalan vanhurskautta. Kaikkia Jumalan vanhurskautta. Sitten hän salli, no hyvä on Jeesus, minä kastan sinut. Ja hän upotti Jeesuksen Jordanin virtaan ja kun Jeesus nousee siitä ylös, sitten hän rukoilee. Hän nosti katseensa ylös taivasta kohti ja rukoili. Ja hänen rukouksensa tuli vastaus. Ja rukousvastaus oli, että taivas avautui. Ja kun taivas avautui rukousvastauksena, niin siinä tapahtui jotakin hyvin ihmeellistä. Pyhä henki laskeutui alas taivaasta. Jumaluuden toisen persoonan päälle laskeutui jumaluuden kolmas persoona. Ja laskeutui sieltä ensimmäisen persoonan isän tyköä. Siinä on niin kuin kolme Jumalaa, mutta eipäs olekaan. On vain yksi Jumala kolmessa persoonassa. Siinä on Jumalan kolminaisuus. Poika Jordanilla, pyhä henki kauniin kyyhkysen muodossa hänen päänsä päällä. Ja valtaa tietysti koko hänen sydämensä, koko hänen olemuksensa. Ja isä sieltä ylhäältä puhuu, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Siinä oli Jumalan mieli tietty siinä Jordanissa. Ja rukoilee ja taivas avautuu ja pyhä henki valkoisen kyyhkysen muodossa laskeutuu hänen päällensä. Kun Jeesus lupasi opetuslapsillensa, että heidän tuli odottaa eikä lähteä suin päin maailmaa valloittamaan, vaan pysyä Jerusalemissa, kunnes heidät puetaan voimalla korkeudesta, he saavat pyhän hengen kasteen. Sitten vasta kun ovat saaneet tämän pyhän hengen kasteen, lähtevät ja saarnaavat. Ja teidät kastetaan pyhällä hengellä ja tulella. Mutta kun Jeesus kastettiin pyhällä hengellä, ei tulta näkynyt ollenkaan. Oli vain kaunis, puhdas, valkoinen, kyyhkynen. Eihän Jeesuksessa ollut mitään kuonaa, joka olisi pitänyt polttaa pois tulen liekillä. Niin kuin meissä on. Vaikka me uudesti synnymme Jumalan sanan ja pyhän hengen kautta, ja Abba Isän henki tulee meidän sydämiimme todistamaan, että nyt me olemme Jumalan lapsia.
niin se ei merkitse sitä, että meistä tuli nyt sellaisia pyhimyksiä, että synti pakeni meitä ja pakenee sen jälkeen. Ei synnillä ole enää mitään osuutta meihin. Synnissä tehdään parannus ja synnit saadaan anteeksi ja saadaan myöskin sellainen voima ylhäältä, että me voimme vastustaa syntiä. Uudesti syntymisessä me saamme Abba Isän hengen sydämiimme. Ja vaikka olisimme kuinka kurjia olleet, jopa niin kuin Paavoli, että minä viheliäinen ihminen, mikä pelastaa minut tästä kuoleman ruumista, niin yhtäkkiä hän sitten huudattaa riemullisen huudon. Niin ei nyt siis ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksessa Jeesuksessa ovat. Sillä elämän hengen laki Kristuksessa Jeesuksessa on vapauttanut sinut synnin ja kuoleman laista. Elämän hengen laki tuli synnin ja kuoleman lakia vastaan ja naulitsi sen ristille. Ja me olemme vapautetut, sillä kaikki, mikä synnin ja kuoleman lakiin kuuluu, on viety ristille Kristuksessa Jeesuksessa. Ja me olemme syntisiä ihan loppuun asti. Kyllä tässä teille saarnaa syntinen mies. Vaikka en minä tahallani mitään syntiä tee. En minä tahallani tee syntiä. Olen jo yli 50 vuotta pitkälti niin yrittänyt olla tekemättä syntiä, mutta se ei tee minusta synnitöntä. Ja kuitenkin joka päivä voi sanoa kiitos Herralle, ajatuksin, sanoin ja teoin tehdyt synnit on viety ristille. Ja siellä ne pysyvät, kun katse on Kristukseen Jeesukseen. Häneen, jossa ei ollut syntiä, jossa ei tarvittu mitään tulta tuon synnin kuonan poistamiseksi, vaan hänelle riitti kaunis valkoinen kyyhkynen hänen päänsä päälle ja siinä oli pyhä henki. Mutta kun meidät sitten kastetaan pyhällä hengellä, niin kyllä siinä tulta pitäisi niin paljon olla, että tuli polttaa pois kaiken. Ja sen jälkeen pyhä henki johdattelee, ohjaa ja auttaa ja saamme jatkuvasti voimaa pyhässä hengessä vaeltaa ja olla Herran todistajia. Ja jos pyhä henki valtaa kokonaan ja saa meitä puhutella, niin me tiedämme olevamme syntisiä. Joka päivä armosta elämme päivä kerrallaan. Ja kiitos Jumalalle, joka päivä on armo uusi. Joka päivä on uusi armo. Ja joka päivä hän antaa armoa armon päälle. Niin kuin on päiväsi, niin on sinun voimasikin oleva. On tavattoman suurta, että taivas avautuu. Ja kyllä tässä kun Jeesus rukoili, niin taivas avautui. Kyllä meidän uskovaisten pitäisi paljon rukoilla. Ja monta kertaa kun me olemme rukouksessa, tuntuu, että taivas on niin avoinna, että se oikein virtailee. Pyhän hengen säteet laskeutuvat voimakkaasti päälle. Ja tuntee silloin, että nyt taivas on avoinna. Kyllä taivas on nyt avoinna. Kun tuossa tulin tänne puolimatkaan suunnilleen, kuuntelin Leo Melleriä, sitten sanoin, että nyt Leo Melleri vaikenee, nyt kuunnellaan ylhäältä, mitä sieltä tulee. Ja minä panin Mellerin suun tukkoon painamalla nappia vaan. Ja Meller oli ihan hiljaa. Ja sitten sanoi, että Herra, puhu sinä. Puhu sinä, Herra, ja valtaa minun sydämeni. En minä halua olla Mellerin valtaama, enkä Chirinouskin valtaama. Sitä kasettia kuuntelin. Valtava kasetti. Ja valtava on mies, joka tuommoista pystyy tekemään, tuommoista kasettia. Se on tunnustus Leo Mellerille. Ei siis tämä ole moite, mutta on kiitos Jumalalle vielä suurempi kuin Leo Meller tai Jukka Rokka, se on Jeesus. Ja jos me pääsemme häneen puhutteluunsa, niin silloin tiedämme, että taivas avautuu. Ja kun taivas avautuu, niin tulee jotain tuoretta, jotain hyvää, jotain sellaista, mitä emme osanneet kuvitellakaan. Ja kun minä siinä tullessani sitten rukoilin, että Herra, siunaa tämän illan tilaisuus, siunaa, tule sinä sinne. Lähetä kuulijoita ja koskettele kuulijoiden sydämiä, niin minulle tuli sellainen hyvä lepo ja rauha. Totisesti, kyllä taivas on avoinna. Kyllä taivas on avoinna, kyllä Herra auttaa, hän tahtoo olla mukana. Sillä aina kun tulee tällaisia tilaisuuksia, olkoon kysymyksen mitkä tahansa, tällaiset kokoukset, hengelliset kokoukset, olkoon kysymyksen osallistuminen konferenssiin, osallistuminen hautajaisiin, häihin, mihin tahansa, syntymäpäivän juhliin, mihin tahansa osallistuminen. Ja kun siellä joutuu puhumaan, niin aina pitäisi rukoilla, että Herra avaa sinä ylöspäin tie auki. Niin, että kun taivas avautuu, niin saan sieltä jotain sanottavaa, jota voin sitten toisellekin tässä tilaisuudessa tarjota ja antaa. Ja tämä tietysti on eri asia ihan kuin valmistaa
Leo Mellerin kaltaisia valtavia kasetteja, joissa tarvitaan niin tavaton määrä aineistoakin, joita siihen ei pystykään tavallinen kuolevainen keräämään sitä sellaista aineistomäärää, josta sitten tuollaisia voimakkaita luentoja voi muodostaa. Siihen tarvitaan ihan erikoinen armoitus. Mutta erikoinen armoitus siihenkin tarvitaan, että voi Kristusta saarnata. Että voi julistaa Jumalan tekoja ja kertoa, että Jeesus Kristus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja että Jeesus, joka itse niin alistui, että meni Jordanille kastettavaksi antaaksensa meille esikuvan, että näin meidänkin tulee tehdä. Niin kuin Jeesus meni Jordanille, eihän hänessä ollut syntiä. Kaste ei ole lihansaastan poistamista, vaan hyvän oman tunnon pyytämistä Jumalalta. No oliko hänelle sitten huono omatunto? Ei ollut. Vaan hän halusi meille antaa esimerkin, että kyllä se meillä on se huono omatunto joskus tässä kasteasiassakin, kun on niin monenlaisia kasteita. Minutkin on kastettu täysiveriseksi rajasissiksi Rajajoessa, joka tietää ja tarkoittaa, vainolainen ei tule Suomeen ennen kuin Jukkarokan haudan yli. Tuli mokoma ja vei kotikonnut ja kaikki, mitä Jukkarokalla oli. Kyllä se semmoinen vainolainen oli tuo meidän venäläinen siellä rajan takana. Ja vieläkin se vähän uhkailee, ainakin jos siellä joku Tsirinouski pääsee valtaan. On suurta tietää, että meillä on mahdollisuus ja oikeus rukoilla niin, että Jumala vastaa ja taivas avautuu. Herra on voimallinen vastaamaan. Täällä kerrotaan muutamia sellaisia tapahtumia tästä taivaan avautumisesta. Minä luen nyt apostolien teoista 7. luvusta, jossa Stefanus pitää hyvin mielenkiintoista, suorastaan valtavaa historiallista katsausta suorittaa siinä Israelin johtajille. Siinä ovat ylimmäiset papit, kirjanoppineet, kansanvanhimmat, kaikki ovat kuulemassa tätä miestä. Eivätkä he erikoisimme hänestä pitäneet. Hän oli mies täynnä pyhää henkeä, armoa ja voimaa, jonka kautta Jumala teki väkeviä tekoja ja hän joutui sitten kuulusteltavaksi. Mutta hän oli todella mies, joka ei pelännyt mitään. Hän oli täynnä Jumalan armoa ja pyhää henkeä ja voimaa. Ja kun hän sitten oli pitänyt tämän esitelmänsä tai katsauksensa historiaan, Israelin historiaan, niin sitten huipentuu tämä loppuosa melkoiseksi, suorastaan melkein röyhkeäksi puheeksi, mutta hän teki sen kaiken pyhän hengen innoittamana. Kyllä se nyt aika röyhkeältä tuntuisi, jos minä rupesin teille tällä tavalla puhumaan täältä. Te niskurit ja ympärileikkaamattomat sydämeltä ja korvilta, aina te vastustatte pyhää henkeä. Niin kuin teidän isänne, niin tekin. Te niskurit ja ympärileikkaamattomat, Patmos ry:ssä, kuvassa ja sanassa. Miltäs tuntuisi? Tokko minua ihan kohta puhdittaisin tänne puhumaan. Ja minä tänne niin erikoisikaipaat pitäisi kutsua, että tämä olisi niin kuin tulevan pyynnön kosiskelua. Mutta joka tapauksessa kyllä se aika törkeältä tuntuisi nykyaikana ruveta tuolla tavalla saarnaamaan, vaikka suomalaisille papistoille ja arkkipiispoille ja papeille, jotka ovat koolla jossakin, ja siellä olisi Ahtisaari ja muut Ahot ja muut kumppanit. Ja siellä sitten joku Jukkarokka nousisi ylös ja sanoi, että te niskurit ja ympärileikkaamattomat sydämeltänne ja korviltanne. Kyllä te olette merkillistä väkeä. Merkillisiä kansanjohtajia. Kyllä se olisi kamalaa. Vankiossa siitä seuraisi. Ristikkojen taakse menisi mies varmasti, jos nyt siellä selviytyisikään. Voisi olla, että löytäisi melkoisesta laitoksesta itsellensä vakanssin. Sitten tämä, joka nuhtelee näitä, sanoo, te, jotka enkelien toimen kautta saitte lain, mutta ette sitä pitäneet. Mutta kun he tämän kuulivat, viilsi se heidän sydäntänsä ja he kiristelivät hänelle hampaitansa. Mutta täynnä pyhää henkeä hän loi katseensa taivaaseen päin ja näki Jumalan kirkkauden ja Jeesuksen seisovan Jumalan oikealla puolella ja sanoi, katso, minä näen taivaat auenneina ja ihmisen pojan seisovan Jumalan oikealla puolella. Se riitti. Silloin ne karkasivat hänen päällensä ja kivittyvät hänet kuoliaksi. Vielä sieltä kivikasan alta mies nousee polvillensa ja rukoilee, Herra, älä
katso syyksi tätä heitä vastaan. Älä lue tätä synniksi. Herra, anna heille anteeksi. Siinä oli sitä henkeä, niin kuin Jeesus rukoili ristillä. Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Ja totisesti, jos he olisivat uskoneet ja tienneet, että Jeesus Nasaretilainen oli Kristus elävän Jumalan poika, heidän tuleva Messiaansa ja kuninkaansa, niin eivät he toki kirkkauden Herraa olisi ristiinnaulinneet. Mutta he olivat sokeita, sokeain taluttajia, täysin sokaistuja, ja niin he hänet ristiinnaulitsivat. Ja tässä on nyt toinen, jonka olisivat varmaan valmiit olleet ristiinnaulitsemaan. Mutta kivittivät hänet. Mutta kaiken tuon tuskan keskeltä tämä mies kohottaa katseensa ylös, kun hän näkee siinä nuo hirmuiset, kostoa lupaavat, päälle käyvät ihmiset, niiden katseet ja niiden nyrkkiin puristuneet kädet. Ja näkee, mikä viha niiden katseessa on, ja kuulee heidän sanansa, niin hän nosti katseensa ylöspäin. Ei jäänyt tuijottamaan heitä, vaan mitä sinulla isä siellä ylhäällä on tarjottavana. Jeesushan siellä on. Jeesus, ja oikein seisomaan nousee siellä isän oikealla puolella valtaistuimellansa ja kurottautuu ja katsoo alas. Katsoo sinne Palestiinaan, katsoo Jerusalemiin, katsoo sinne, missä oli tämä mies. Stefanus, josta oli tuleva ensimmäinen Jeesuksen todistaja, joka antaa verensä hänen nimensä tähden. Jeesus oikein rohkaisee, vielä pieni hetki, Stefanus, sinä olet täällä ylhäällä, sinä pääset tänne kirkkauteen. Kyllä se on julmaa, kun ajatellaan, että ihmiset suuttuvat sellaisesta, kun puhutaan Jumalan sana. Ja oikein viisaasti, Pyhän Hengen johtamana, hän tuo heille historiallista totuutta ja sitä, mitä Jeesus Kristus on. Ja miten Jumala aivan kuin huipentui Jeesuksessa ja hänet he ristiin naulitsivat. Se oli rohkea puhe. Se oli semmoinen joutsen laulu. Se tiesi kuolemaa. Ja kyllä varmaan Stefanus aavisti, että loppu tästä nyt taitaa tulla. Kyllä ne sen näköistä kuulijakuntaa ovat. En minä ole koskaan joutunut ihan niin julman kuulijakunnan eteen, mutta kyllä uhattu on. Japanissa kerran sattui sellainen tapaus, että siellä oli semmoinen oikein pahamaineinen kommunisti, korealainen kommunisti kyllä. Korealaisia, Japanissa on paljon korealaisia. Minulla oli hyvin hedelmällinen työ korealaistenkin keskuudessa. Ja se pahamainen kommunisti kyllä oli sellainen, että sinne ei ristityn jalka saa astua. Siellä ei Jeesus nimeä lausuta. Ja nämä sitten kuitenkin nämä korealaiset kaksi evankelista sisarta, jotka olivat olleet raamattokoulussa ja valmistautuneet evankelistoiksi, saaneet kutsumuksen, niin he vaan menivät sinne kyhräilemään ja heidät ajettiin pois ja tänne ei ole asiaa. Tulivat sitten eräänä päivänä minun tyköni ja minä sanoin, että lähtekää sinne. Mennään rohkeasti vaan sisälle ja aletaan laulaa siellä ja jaetaan raamatunosia lentolehtisiä. Kyllä se varmaan avautuu, että he on saanut sydämelleen niin, että nyt siellä tapahtuu jotakin. Minä sanoin, lähdetään vaan. Minä otin haitarin, en minä mikään haitarin soittaja ole. Minä saan sitä ääntä tavattomasti. Ja siellä lähetyskentällä se on tavattoman hienoa. Minä siellä vetin, kitkutin haitaria ja puhansin trumpettia ja soitin melkein kaikkia noita pelejä, mutta en minä Suomessa soita mitään, muuta kuin suutani. Siellä on niin paljon niitä muita, että minua ei tarvita niillä alueilla. Minulle riittää, kun minä tätä luukkua avun ylös ja alas. Ja Herran edessä pyydän aina, että saisin jotain tätä kautta sanottavaa. Niin minä panin haitarin takarankkuun ja lähdettiin. Ja kun tultiin sen korealaisen kylän äärelle, me tiedettiin, että se on hirveän vaikea tapaus heidän johtajansa. Oikein semmoiset kauheat kommunistijohtajat asuvat Kiotossa pääkaupungissa tai siinä sen läänin pääkaupungissa. Ja sinne kylään ei ole kenelläkään kristityllä asiaa. Ja tulimme sitten autolla, siinä oli semmoinen joki siinä edessä, se joki rajoitti sen kylän muusta. Ja siinä oli sellainen kapea silta, josta ei autolla päässyt oikein yli. Me pysäytimme auton siihen sillan ääreen ja siellä oli kitkemässä eräs nainen. Kitki jotakin penkkiä, kasvipenkkiä siellä ja hyvin tomerana nousi pystyyn ja sanoi, että ja tänne ei ole asiaa, mitäs ketäs te olette? No kun minä olin ulkolainen, minun tietysti hän huomioi erikoisesti. Meillä olisi hyvää sanomaa, me haluttaisiin täällä vähän laulaa ja todistaa Jeesuksesta. Ja tänne ei tulla, minä olen tämän kylän päällikkö, sanoi se nainen, tomera täti. Ja pysytte poissa, tänne ette tule.
Minä ajattelin, voi hyvä, niin aika on vähän tomera täti. Ja otin sitten, panin haitarin takaisin sen takatrunkkuun ja otin avaimen, että nyt avaan oveni, lähdetään. Kun minä panin auton oveen lukkoon, niin ihan selvästi kuulin sanat, kun aion kääntää lukkoa, niin älä lähde pois, vaan pidä kokous täällä. Ei tuo nyt, ei voi olla totta, kun tuossa ihan selvästi, tämä on ihan kamala, jos tuonne nyt mennään. Toisen kerran yritän kääntää samat sanat. Otin avaimen pois ja mietin ja katsoin siinä korealaisia ystäviä, että mitä tehdä, mutta en sanonut mitään. Ja ajattelin, no nyt panna. Älä lähde pois, vaan pidä kokous täällä. Minä menin takaosaan autoa, avasin ruukun ja otin haitarin selkään. Nyt mennään ja niin mentiin. Kaksi evankelistaa ja minun korealainen tulkkini, työtoverini, keisari Hirohiton ihan paras kaveri, joka oli keisari Hirohito silloin nuorena miehenä. Yhdessä yliopistossa lukivat ja valmistuivat yhtä aikaa. Ja niin olivat läheisiä ystäviä, että minäkin sain tavata silloisen kruununprinssin ja moikata oikein kädestä ja siunausta kruununprinssille toivottaa. Niin läheinen oli tämä minun korealainen työtoverini, jonka kanssa nyt tuohon kylään menimme. Ja nyt tämä samainen hänen ystävänsä on Japanin keisari. Ja täti oli kovana. Me menimme vaan yli sillan ja siinä oli ensimmäinen rakennus ja sen nurkalle käytiin ja ruvettiin laulamaan. Laulettiin jotain Jeesuksen rakkaudesta. Minä vedän haitarista, kun saan, ja toiset laulaa. Ja nainen lähti, se puhuisi ja lähti vihaisen, hän hakee poliisit. Ja lähti hakemaan poliisia. No kyllähän niitä päälliköitä ei onneksi ollut siellä, kun ne oli Kiotossa. Ja me laulettiin, ja ajatelkaa, ovi avautui siitä samasta huoneesta, ja sieltä tuli mies siihen portaille ja itki, ja sanoi, että kiitos Jeesus, hän kuuli minun rukoukseni, taivas on avautunut tähän kylään, Jeesus kuuli rukoukseni. Ja me olimme aivan yllättyneitä. Me sanoimme, että miten sinä tiedät Jeesuksesta? No kun minä olin tuolla kovasti sairaana ja minä olen kuoleva potilas vieläkin. Minä olin sairaalassa ja siellä kävi katolinen pappi ja antoi minulle lentolehtisiä Jeesuksesta ja Mariasta. Ja minä luin niitä. Mutta sitten minä muistin, kun minä olen Koreasta tullut ja Koreassa oli elämää kristillisyyttä, että ei siellä Mariaa palvottu. Tässä nyt opetettiin Mariaa ja sitten minä pääsin kotiin ja tänne ja tiesin, että täällä ei saa tunnustaa uskoansa. Minä olin tuolla rukouksessa ja sanoin, että oi Jumala, sinä tiedät, sinä voit ilmestyä. Jeesus, sinä rakastat minua. Lähetä joku tuomaan totista sanomaa Jeesuksesta, ei ainoastaan Mariasta ja Jeesus lapsesta. Ja sanoin, kun minä olin polvillani ja rukoilin siinä, niin yhtäkkiä alkaa kuulua haitarin soittua ja sitten kuuluu laulua, lauletaan Golgatasta ja Jeesuksesta. Ja minä tulin tähän. Ja kun hän on siinä ja me iloitaan yhdessä, jo tulee poliisi ja joukko sieltä ja se mummo siinä edessä. Tämä ei se ollut mummokaan, nuori tuhti nainen. Ja poliisit tulevat ja minä sanoin, nyt lauletaan ja pantiin menemään. Ja tämä on oikein hyvää laulua ja ennen kuin poliisit ennättivät paikalle ja kun se laulu oli sitten parhaimmillaan, niin poliisit pysähtyivät siellä ja katsoivat sen näköinen ja tönivät toisiaan, että jos tämä kylä mitä tarvitsee, niin tätä se tarvitsee. Ne olivat japanilaisia poliiseja. Ja ne vilkuttivat meille vaan, että antaa mennä vaan, ja lähtivät pois. Ja nainen oli niin vihainen, että voi totisesti. Ja me uskalsimme siitä paikasta ilmoittaa kokoukset, että huomen illalla me tuomme tänne teltan, ja huomen illalla aloitamme täällä Jumalan sanan julistuksen. Saarnaamme Kristusta Jeesusta. Ja niin aloitimme seuraavana päivänä. Kansaa tuli, tavaton määrä kansaa. Mutta sitten, en muista nyt, monta päivää oli jatkunut, kun tuli ne päälliköt sieltä Kiotosta. Tuli tomeria miehiä ja minä olin puhujan paikalle, kun tulee miehiä, nuoria miehiä siihen eteen ja tulkaa alas sieltä, minä ja minun tulkkini kesken sieltä. No me toteltiin sitten. Me olemme tämän kylän päälliköitä ja me tulimme ihan vallan vasten Kiotosta, kun meidät on hälytetty tänne. Tulkaa mukaan ja sitten ne veivät meidät sivumalle sinne ja sanottiin vaan, että laulakaa te sillä aikaa, siinä oli joitakin evankelisteja, että laulakaa, laulattakaa näitä ihmisiä. Ja ne oli kirjoitettuna lauluja paperille tai semmoiselle kankaalle ja siitä ne sitten laulattivat näitä. Ja me menimme, ne piirittivät meidät, me istuimme siellä, tai minä olin heidän keskellä piiritettynä, istuivat nämä miehet ympäriinsä ja antoivat minun ymmärtää, että
jos nyt näin hengellistä sanaa käyttäisin, nyt olisi se isä meidän aika sitten. Minä tajusin, että nämä miehet eivät kyllä säästä minua, jos Jumala antaa näille valtuudet. Ja se sanoivat, että te ette astu lavalle, te ette enää sano yhtään sanaa ja tänä iltana puratte teltan ja lähdette. Ja jollette nyt tottele, niin te lähdette täältä jalat edellä. Te ette lähde enää elävänä täältä. Se on varma asia, saatte sen uskoa. Se oli ensimmäinen kerta oikein, kun jouduin tällä tavalla vastatusten melkein kuin uhan eteen, että nyt taitaa kuolema uhata, jos tässä totellaan. Ja sitten sanoin näin, että minä pyydän teiltä yhtä asiaa. Että mennään nyt tuonne lavalle, te seisotte siinä edessä, että me tee mitään pahaa. Ja minä sieltä lavalta lopetan tämän tilaisuuden. Täytyyhän meidän ilmoittaa näille ihmisille, mitä me olemme täällä tehneet. Ja minkä takia me olemme tänne tulleet. No sovitaan niin, mutta ette rupea saarnaamaan. Ei ruvet. Ja minä sanoin, että ikävä kyllä tämä teidän päällikkö. Ne tulivat, käskivät meitä lähtemään pois ja nyt pitää tämä purkaa tämä lava ja... Ei se oli, anteeksi, minä sanoin äsken, että teltta koko, se oli lava, rakennettiin suuri lava ja sähköistettiin ja siltä lavalta saarnattiin, ei teltta. Ja olimme siellä lavalla ja nyt meidän pitää purkaa. Mutta kun teitä on täällä satoja ihmisiä, jotka kaipaatte tätä ja olette niin tykänneet tästä nämä illat, mitkä olemme olleet, niin minä en nyt saa teille saarnata, mutta nämä herrat eivät sanoneet, etten saa rukoilla. Nyt minä rukoilen ja minä siunaan teitä kaikkia. Sulluin silmäni tulkoon, mitä tulkoon, ja minä rukoilin yhden elämäni pisimmän rukouksen. Ja kyllä siinä rukouksessa oli kaikkea, mitä syntinen voi tarvita ja mitä vain Jumala Kristuksen rakkaudessa voi syntiselle antaa. Siellä itkettiin ja siellä valitettiin ja vaikeroitiin ja tuotiin hedelmiä ja tuotiin lahjoja meille, kun me purimme sitä lavaa ja teimme lähtöä. Ja niin me läksimme. Ei auttanut mikään. Sitten tuli, anteeksi, nyt kun minä innostuin tämmöistä kertomaan, tämä on vähän ohi minun sanomani, ei ole ajatuksiakaan puhua tästä. Sitten tuli kova taifun myrsky. Se myrsky meni Nagoyan kaupungin ylitse, se tuli Kiotoon, väisti Kiotoon, meni tämän kaupungin, pienen maalaiskaupungin ylitse, mutta ei tappanut kuin yhden ainoan ihmisen siitä kylästä, ja se oli sen kyläpäällikön poika. Siinä rukouksessa minä sanoin, että se, joka nousee Jumalaa vastustamaan, voi joutua maksamaan sellaisen hinnan, että katuu kyllä, minkä takia estää Kristuksen evankeliumin julistamista syntisille. Ja nyt kävi niin, että kun se päällikön poika meni siinä taifuun myrskissä, ja muistaakseni hänen talonsa myös, niin tämän lähetti niille korealaisille sisarille ja sanoi, että nyt saatte tulla. Minä hankin sellaisen luvan, että saatte tulla pystyttää lavanne ja saarnata niin paljon kuin haluatte. Ja niin menimme ja pystytimme lavanne. Siinä kylässä syntyi väkevä herätys. Väkevä herätys, ja se johtui siitä, että yhden Jumala oli lähettänyt, joka rukoili, se sairas mies. Ja tämän rukousvastauksena Jumala veti meidät sinne. Ja osoitti hänelle, että on olemassa elävä Jumala, joka kuulee ja vastaa meidän pyyntöihimme. Ja niin syntyi herätys. Siinä talossa, ja sen sukulaistalo, iso kylän, isoin talo, koko kylän, tai sen talon väki tuli uskoon. Ja ihanasti täyttyvät uskossa pyhällä hengellä ja voimalla. Ja sitten tuli Koreasta sellainen viettelys Japanissa oleville korealaisille, niin kuin joku diltu huuteli tuolta rajan takaa. Talvisodan aikana, että tänne vaan, täällä on paratiisi, kaikki suomalaiset tänne vaan, täällä on leipää ja täällä on kaikkea hyvää. Ja Pohjois-Koreasta tänne vaan, kaikki Japanissa olevat korealaiset, kaikki saatte täällä, kaikki on hyvä, mitä tarvitsette, kaikkea saatte. Ja alkoi ihan kuin se on ryntäys, uskovaisetkin lähti siitäkin kylästä, melkein kaikki lähtivät sinne Pohjois-Koreaan. Ja meidän korealaista seurakunnasta monet muuttivat sinne. Emmekä kuulleet mitään jälkeenpäin ennen kuin pitkän ajan kuluttua, että kaikki ne, jotka sinne tulivat eikä alistuneet kieltämään uskoansa, kaikki tapettiin. Kaikkien oli vain uskottava Pohjois-Korean päämieheen, ei ole muuta Jumalaa niin kuin on vielä tänä päivänä. Mitään muuta Jumalaa ei ole kuin tuo Herra, joka siellä Pohjois-Koreassa määräilee. Siellä on uskonto täysin kielletty, mitään uskontoa siellä ei saa julistaa. Ja Etelä-Koreassa on niin väkevät herätykset, valtavat herätykset. Mutta Stefanus täynnä pyhä henkeä nosti katseensa ylös taivaaseen päin. Ja kyllä se on valtavaa, kun katseet on ylös taivaaseen päin, silloin koetaan jotakin hyvin ihanaa ja ihmeellistä. Täällä Malakian kirjassa 3. luvussa kerrotaan tällaisia asioita.
Täällä ensinnäkin 7. jakeessa sanotaan, että isienne päivistä asti te olette poikenneet minun käskyistäni, ettekä noudata niitä. Kääntykää minun tyköni, niin minä käännyn teidän tykönne, sanoo Herra Sebaot. Mutta te sanotte, missä asiassa meidän on käännyttävä? Riistääkö ihminen Jumalalta? Te kuitenkin riistätte minulta, mutta te sanotte, missä asiassa me sinulta riistämme? Kymmenyksissä ja antimissa. Te olette kirouksella kirotut, kun te koko kansa riistätte minulta. Tuokaa täydet kymmenykset varastohuoneeseen, että minun huoneessani olisi ravintoa, ja siten koetelkaa minua, sanoo Herra Sebaot. Totisesti, minä avaan teille taivaan akkunat ja vuodatan teille siunausta ylenpalttisesti. Ajatelkaa, rukous avaa taivaan akkunat, vaino ja ahdistus voi avata taivaan akkunat ja uhraaminenkin avaa taivaan akkunat. Kyllä se on hienoa, se osaa uhrata. Kun kolehtihavi tulee lähelle, niin voi, kun mä menisin panna 20, mutta tuossa sattui 10 käteen, mä panen sen 10. Tai sattui 5, niin panen sen 5. Ja sä kukaan huomaa, kun mä panen nyrkin tuonne vai pudotan sen. Ja ei ne, kaikki pussit oli sellaisia, että äänestäkään huomaa, että se oli kolikko vaan. Kyllähän kolikko on hyvä rahaa ja se on kaunein, kuulemma on maailman kaunein metalliraha. Saanut sellaisen palkinnon oikein. Tämä meidän nyt uusi kymppi. Hieno kymppi tosiaan, mulla ei ole yhtään kymppiä täällä. Jäi toisten osien taskuun monta kympin rahaa. Minä vähän väliä katson, että kyllä on hieno raha tuo suomalainen kymppi. Mutta 20 on paperia, se on puolta arvokkaampi. Ja sitten kun tulee 50, se on vielä arvokkaampi ja sen jälkeen 100. Niin kyllä se on hienoa, jos pystyykin vapautumaan niin, että enpä annakaan markkaa, enkä anna 5, en anna 10, anna 20. Ei, kyllä mä panenkin 50, menkö 100. Ja varmaan ne, jotka vilpittömin sydämin kuuntelevat Herran hengen ohjausta, ovat niin autuvaita sen jälkeen, kun tiesivät, nyt minä tein jotakin, joka miellytti Herraa. Nyt sallin, että minun taas kertoa vähän, eihän minusta kertomatta pääse, minä olen sellainen kertojatyyppi. Kun me tulimme ensimmäiselle lomalle Kauko-idästä, me läksimme vuoden 1947 lopulla Kiinaan, ja sitten me palasimme 1953 Suomeen. Me olimme olleet sitten Kiinassa Thaimaassa. Ja meillähän oli tavattoman vaikeata siellä olon ajan, kun kaikki oli aivan uskossa kiinni, että miten Herra ohjaa, miten Herra auttaa, miten Herra antaa, millä tavalla Herra meitä ohjailee. Kaikki oli vain siitä kiinni, avautuuko taivas aina rukousten voimasta. Ja kyllä se avautui. Sitten tulemme kotimaahan. Minä olin saanut joltakin lahjaksi pukukankaan. Ja Lahdessa oli uskovainen vaatturi, tämä Olavi ja Sakari Kokkosen isä, Eino Kokkonen. Ja hän teki sitten minulle oikein mittapuvun. Se oli ihan oikein, että pantiin vähän toppauksia, että Jukalla on mukaan niin leveät hartiat, kyllä kelpaa. On sitten ja rintaankin taisi panna vähän toppauksia, että on muhkean näköinen ukkeli. Oikein sitten mittapuku Jukalla päällä, hieno uusi puku ja Irjalle joku antoi hienon leningin ja lapsille ostivat hienot vaatteet ja me oltiin sitten herrasperhe. Voi totisesti, kun monet katsovat kadehtien. No kyllä lähetyssaarnaajien kelpaa. Niin ovatko mitä keisarista väkeä. Ja sitten tuli posti ja postissa oli lasku. Ja se oli verolasku, maksamaton vero. Koska me läksimme vuonna 1947 Kiinaan, niin sen vuoden verot jäivät täyttämättä ja maksamatta. Niin ne pantiin muistiin siellä odottamaan. Nehän odottavat 5 vuotta. Ja kun se alkoi sitten vasta seuraavasta vuodesta se vuosi, niin seuraava vuosi on se veronmaksuvuosi. Niin siitä meni se 5 vuotta ja meni vielä jotain 2-3 kuukautta yli sen ajan. Että ei olisi tarvinnutkaan enää maksaa, mutta joskus, kun sitä yrittää olla rehellisempi kuin lakikaan vaatii, niin sitä tekee sitten jotain semmoistakin, missä ei, mikä ei ehkä ihan välttämätöntä olisikaan. Ja kun se lasku tuli, niin oikein säikäri, voi hyvä, niin aika nyt mä oon tultu Suomeen ja tässä vielä viranomaiset käyvät kimppuun. Kyllä tämä lasku nyt on maksettava, mutta kun rahaa ei ole. Ja Kotkassa on konferenssi ja sinne pitäisi huomenna lähteä, tai oliko se yli huomenna. Ja rahaa ei ole. Ja se oli 3000 markkaa se vero silloin. 3000.
Minä olin joskus erehtynyt muistelemaan, että se oli 300, se oli 3000 silloin. Ja aamulla sitten, seuraavana aamuna, kun tuo päätimme, että tuo lasku pitäisi saada ja he pitäisi maksaa ennen kuin lähdetään konferenssiin, niin oli omatunto olevina herkkänä. Ovelle koputettiin aamulla aikaisin ja minä aukasin oven. Siellä on eräs naishenkilö, jota me tunteneet, ja sanoi, että anteeksi, onko veli Rokalla rahan tarvetta? Ja minä sanoin, ei tällaista yleensä kysytä, että mitä sisä siitä semmoista kyselee. No kun minä olin tuolla rukouksessa ja Herra sanoi minulle, että vie jo Rokalle 3000 markkaa. Minä sanoin, jos olit rukouksessa ja Herra käski tuoda, niin mitä sinä kysyt minulta enää, onko minulla sen 3000 tarve? Ei kai Herra sinulle valehdellut. No sitähän minäkin, tässä tämä nyt on tämä 3000 ja antoi. Ja minä siunasin siskoa, hän lähti pois ja minä ajattelin, no ainakin veroraha tuli. Ja minä menin poloon ja maksoin verot. No hyvä kaiketi se oli. Mutta kun mä menin sinne, niin se sanoi, että kautti ne paperit sieltä, sanoi, että niin, teillä on maksamatta 3000. Mutta aiotteko te tosiaan nyt maksaa sen? Minä, no vero, sille jolle vero kuuluu, eikö se ole ilman muuta? Se on, se selvä on, mutta teidän ei nyt enää välttämättä tarvinnutkaan maksaa, mutta koska nyt tänne tulitte, niin nyt se on maksettu. Niin, että te olette 5 vuoden puluttua, niin se on jo sitten vanhentunut asia. Voi kun mua harmitti, voi totisesti. Olisin minä nyt sen 3000 tarvinnut, kun lähdetään konferenssiin perheen kanssa. Ja lähdettiin konferenssiin ja oltiin melko tyhjiä, että on meillä nyt muutama satanen siellä menettää ja matkalippu edestakaisin koko perheelle Lahteen junalla. Ja niin menimme sinne ja siellä sitten eräs meidän seurakuntalainen veli, anteeksi nyt kyllä te jaksatte kuunnella, tämä veli oli juuri saanut tilin ja hän oli minulle hyvin tuttu. Mä olin joskus ennen Kiinaan lähtöä vierailu tuolla Lapissa siellä Savotta työmaalla, jossa hän oli työssä. Ja hän oli saanut hyvän palkan juuri tullut sinne konferenssiin, lompakko täynnä rahaa. Ja hän näki sitten siellä hienon lähetyssaarna ja perhe kaikilla niin uutta päällä ja rokkakin rinta pystyssä, onko mikä Japanin keisari. Että kyllä on, ei nuolta varmaan mitään puutu ja ne menee sitten kahvipöydän ääriin, että ottavat kahvia lapsille jotakin vaan, pikkusen jotain sieltä, eikä ollenkaan ei mene ruokapöydän ääriin, että ottaisivat ruokaa. Ja hän itse ottaa hyvät annokset ruokaa ja katselee meitä ja joku sanoo ihan selvästi, että anna Rokalle 3000 markkaa. Hyvänen aika, noin hieno perhe, eihän niiltä mitään puutu. Noin hienot vaatteet kaikilla lapsilla ja rouvalla ja Jukalla itsellään. Ei tämä nyt varmaan Jumalasta ole. Niin kuin siellä minä sain sen avaintakään tässä 3 kertaa, niin hän sai 3 kertaa tämän. Anna Rokalle 3000 markkaa. Se tapahtui 3 päivänä siellä Kotkan konferenssissa ja aina ruokateltassa. Ja sitten me oltiin jo niin pitkälle, että ei meille enää kannata jäädä yöksi tänne, että meillä ei enää edes kahvia, voileipää ostaa lapsille, että nyt lähdetään. Ja se oli sitten, olikohan se lauantaipäivä, hän menee sinne telttaan ja ajattelee, että nyt hän antaa niille Rokille, jos hän ne näkee. Tai ei hän siinä vielä tehnyt päätöstä, hän oli ostamassa ruokaa, hänelle oli 3 kertaa Herra sanonut, mutta hän ei totellut. Sitten hän meni jälleen ja tilasi ruoka-annoksen ja otti sitten lompakon taskusta, tai yritti ottaa lompakkoa taskusta, mutta siellä ei ollutkaan lompakko. Voi kauheita, missä mun lompakko on? Hän tutkii kaikki taskut ja menee siihen tiskille, että onko tänne jätetty lompakko, onko löytynyt lompakko? Ei täällä ole mitään. Ei ole. Voi kauheita. Se oli sittenkin pyhä henki, kun sanoi anna Rokalle 3000 ja 3 kertaa vielä. Ja minä en antanut. Nyt on hävinnyt koko tili, koko palkka. Ja hänellä oli suuri tili. Ja sitten hän sanoi, Herra, jos minä sen lompakon löydän, niin minä annan Rokalle 5000. Ja samalla kun hän siinä polkas maahan, niin kenkä osui johonkin kovaa ja lompakko oli pysty. Se oli 100 000 ihmiset tallunut sitä lompakkoa hiekan alle. Nyt se oli pystyssä siinä. Voi kiitos Jumalalle. Ja sitten hän etsimään meitä ja meitä ei löytynyt. Seuraavana aamuna minä menin tervehtimään äitiäni Lahdessa. Vanha äiti eli vielä silloin ja hän asui minun sisarin kanssa. Olin jollain asioilla ja menin siitä ohitse ja menin siihen sisälle. Niin siellä oli tämä veli. Ja minä tiennyt, mitä Jumala oli käskenyt hänen tehdä. Hän ihahtui tavattuessa, oi kiitos Jumala ja Jukka veli, tulepas tuon eteeseen, mulla on vähän sulla asiaa. No mentiin eteeseen ja hän kertoi tämän sitten minulle tämän, mitä Herra oli sanonut 3 kertaa ja hän ei totellut. Otti lompakon taskustaan ja veti 5000.
Minä sanoin, että kiitos Herralle, että et toteillut. Minä olisin saanut 3, nyt sain 5. Kyllä se on, kuulkaa, ihmeellistä, kun Jumala panee asiat kuntoon. Herra hoitelee niin ihmeellisellä tavalla ja Herra kuulee rukouksia. Ja jos me uuraamme Herralle, Herra hoitaa ja antaa myöskin takaisin. Olkoon hänen nimensä kiitetty ja ylistetty. Kun minä aikoinaan sain Jonki Cholta kutsun tulla Etelä-Koreaan vierailemaan Japanista, ja olin siellä hänen seurakunnassaan Söylissä, niin silloin tuo Söylin seurakunta oli vielä melko pieni. Olikohan jotain 30 000 jäsentä, ja heillä oli pieni rukous, ei kyllä niillä jäseniä oli enemmän, mutta rukoushuone oli pieni, johon ei mahtunut 10 000. Ja joka päivä, joka sunnuntai oli 3 kokousta, kello 10, kello 12, kello 14 ja sitten iltakokous. Ja noissa 3 kokouksessa Jonki Cho saarnasi, mahtui sisälle jotain 2-3 tuhatta ja se sali täyttyi ja toiset lähtivät pois ja toiset tulivat sisälle. Se oli sellainen herätys. Ja nyt siellä on niin tavaton herätys, että lähentelee kohta vissiin 1 000 000 Jonki Chon työn tulos siellä Rölissä. Siellä sitten, kun Jonki Cho päätti rakentaa isomman rukoushuoneen, johon mahtui sitten paljon ihmisiä, oliko 30 000 vai mitä, en muista sitä. Siellä kerättiin uhria tuohon rukoushuonerahastoon, ja siellä oli kansaa kovasti, ja oli puhuttu, että niin silloin kerätään uhri, ja jokainen tuo sitten uhrina sinne seurakunnan eteen. Sinne tuli muun muassa sellainen pikkainen mummo, vanha mummo, köyhä mummo. Hänellä oli ruokakuppi ja puikot, joilla hän söi, 2 ruokapuikkoa, kiinalaiset puikot. Korealaiset syö puikoilla niin kuin japanilaiset ja kiinalaiset. Ja tulee siihen sitten Jonki Cho on siinä ja sanoo, tämä mummo sanoi, että pastori Cho, minulla ei ole mitään muuta. Minä olen syönyt riisiä näillä puikoilla tästä kupista aina, mutta kun minulla ei mitään uhrata, niin minä annan nämä. Minä panen riisin pahvipalaselle ja syön sormineni. En minä tarvitse, en minä enää kauan elää. Niin minä annan nämä nyt, jos joku haluaisi ostaa nämä. No kuka nyt ostaa tuommoisen vanhan mummon kipon ja puikot? Näin meillä ajateltaisiin ainakin. Mutta siinä oli herrasmies siinä sivussa, jolla oli rahaa. Ja kun Jonki Cho sanoi, että kuule isoäiti, ei, en minä voi ottaa sinulta. Sinä tarvitset, niin kauan kun elät, niin sinä tarvitset ruokakippua ja noita puikkoja. Ei, en minä tarvitse. Jos Jeesus olisi tässä, niin ei olisi niin ylpeä kuin sinä olet. Kyllä Jeesus ottaisi tämän köyhän mummon uhrin. Ja silloin siitä nousee herrasmies siitä sivulta ja sanoi, että minä ostan sen uhrin. Tämä mummon uhrin kirjoitti sekin 30 000 Amerikan dollaria. Ja se oli Korean rahassa tavaton määrä rahaa. 30 000 dollaria maksoi tuo mummon ruokakupista ja puikoista. Se oli köyhän lesken todellinen uhri. Jumala vaikuttaa tällä tavalla, että voidaan uhrata ja antaa Herralle koko sydämestä. Toinen tapaus siellä Koreassa sattui tällainen. Oli köyhä korealainen isä ja poika, viljelivät maata, olivat kyntämässä. Ja siihen tuli amerikkalainen lehtimies ja oli tämän lähetyssaarnaajan kanssa sitten katselemassa siellä maisemia ja valokuvaamassa. Ja näki siellä, kun nuori mies vetää auraa ja vanha mies on auran kurjessa. Ja sanoi, voi hyvänen aika, onko täällä näin alkeellista vielä? Tästähän täytyy ihan juttu panna lehteen ja kuvata. Älä kuule kuvaa, jos väärässä mielessä kuvaat, pilkataksesi, mitä Koreassa vielä tapahtuu. Tiedätkö, mikä on tämän miehen osa ja pojan osa? Tämä poika vetää auraa ja isä on auran kurjessa sen tähden, että heillä oli yksi härkä, millä he viljelivät peltojansa ja kyntivät. Mutta rukoushuone uhriin he myivät tämän härän ja panivat kaiken tuon rukoushuone uhriin, tuohon rukoushuone uhriin. Ja nyt poika vetää auraa ja isä on auran kurjessa. Vieläkö hymyilet? En totisesti. Siitä täytyy tehdä ihan sankarijuttu. Tämähän on valtavaa. Tällainen voi olla korealainen. Korealainen rukoilee, korealainen uhraa Etelä-Koreassa. Niin ne tekisivät Pohjois-Koreassakin, jos sinne sallittaisiin vapaus. Jos siellä sallittaisiin uskonnon vapaus, niin kuin Venäjällä nyt, niin Pohjois-Korea olisi kohta liekeissä. Siellä alkaisi niin mahtava herätys, että tuskin missään on vielä ollut. Ja Jumala sen armon suokoon, että nämä taistelut, mitkä nyt ovat
puhkeamassa, kääntyisivät siihen, että tuokin kansa vielä vapautuisi siitä ikeestä, missä se on. Ja Jumala armahtaisi noita kymmeniä miljoonia ihmisiä, että he löytäisivät pelastuksen Kristuksessa, Jeesuksessa. Jeesus Kristus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja kun me hänen turvaamme ja luotamme, niin häneltä myöskin saamme kaikkea sitä siunausta, mitä tarvitsemme. Psalmi 78, ja täällä sanotaan, hän käski pilviä korkeudessa ja avasi taivaan ovet. Ja hän satoi heille ruuaksi mannaa ja antoi heille taivaan viljaa. Ihmiset söivät enkelten leipää ja hän lähetti heille evästä yltäkyllin. Tällainen on Jumala, joka kansastansa piti huolta. Heidän isiensä nähden hän teki ihmeitä Egyptin maassa. Hän halkaisi meren vedet ja vei heidät sen läpi. Hän seisotti vedet roukkioiksi. Hän johdatti heitä päivän aikana pilvellä, tulen valolla yöllä ja niin edelleen, niin edelleen ja vielä niin edelleen. Ja sitten sanotaan, ja kuitenkin he tekivät syntiä häntä vastaan niin, että Herran viha syttyi heitä kohtaan. Sitten kuitenkin hän armahti heitä. Ja avasi taivaan akkunat ja satoi heille viljaa yltäkyllin, että he saivat syödä enkelten leipää. Saivat kokea. Me, jotka olemme napisseet ja nurisseet, ei ole enää kuin vuosi jäljellä 40. Ja nyt me vielä nurisemme. Olisi pitänyt se vuosi kestää, kun 39 vuotta oli jo taisteltu erämaassa. Ja Herra oli johdattanut ja pitänyt huolta. Eivät vaatteet kuluneet päältä, eivät kengät heidän jaloistansa. Ja sitten nurisivat. Me haluamme palata takaisin sinne. Siellä oli sentään lihaa ja kaikkia. Ja tämä Mooses on johdattanut meitä tänne kuolemaan erämaahan. He napisivat siellä. Herra ilmestyi väkevällä tavalla. Ilmestyi. Vaskikäärmeen kautta ja oikein osoitti tien Golgaralle, missä virtailee kerran armon virta Israelin kansallekin. Ja tässä sanotaan, että hän antoi heille enkelten leipää syötäväksi. Hän avasi taivaan akkunat. Hän teki ihmeitä ilman määrää, sillä hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja hän tahtoisi avata taivaan akkunat meillekin. Ja kyllä me tiedämme, että eräänä päivänä, eikä se enää kaukana ole, tapahtuu jotain hyvin ihmeellistä. Uskovien kohdalla tapahtui hyvin ihmeellistä, ja siitä Johannes kirjoittaa täällä ilmestyskirjassa 19. luku. Minä luen 11. jakeesta eteenpäin. Ja minä näin taivaan auenneena, ja katso, valkoinen hevonen, ja sen selässä istuvan nimi on uskollinen ja totinen. Ja hän tuomitsee ja sotii vanhurskaudessa. Ja hänen silmänsä olivat niin kuin tulen liekit, ja hänen päässään oli monta kruunua, ja hänellä oli kirjoitettuna nimi, jota ei tiedä kukaan muu kuin hän itse. Ja hänellä oli yllään vereen kastettu vaippa, ja nimi, jolla häntä kutsutaan, on Jumalan sana. Ja hänellä on vaipassa kupellaan kirjoitettuna nimi kuningasten kuningas ja Herrain Herra. Eikö ole valtavat näkymät edessä? Voi ystävät rakkaat, tämä on se näkymä, minkä me tulemme kokemaan. Ja silloin, kun hän tulee ratsastaen valkoisella hevosella, herrojen herrana ja kuninkaitten kuninkaana, Jumalan sana, joka tuli lihaksi, asui meidän keskellämme, joka ristiinnaulittiin, kärsi ja kuoli, joka haudattiin, mutta joka nousi ylös kuolleista, kävi tuonella syvyyksien kautta, vei saaliin mukanansa. Hän on tuleva takaisin, ja kun hän tulee, seurakunta temmataan ylös. Ja kuulkaa, rakkaat ystävät, se päivä on lähellä. Se päivä on lähellä. Kun minä tuota Leo Mellerinkin kasettia kuuntelin, niin minä oikein ilahduin välillä, että kaiken tuon tietomäärän keskeltä mies muistaa sanoa, että Jeesuksen tuleminen on nyt lähellä. Hän tulee pian. Meidän tulee valmistautua. Ja se on, ystävät, niin, että Jeesuksen tulo on niin lähellä, että me emme arvaakaan. Suurin osa uskovaisista ei usko, että Jeesus tulee pian. Ja nyt ne keksivät vaikka mitä verukkeita, että ne saisivat muutkin uskovan. Ainahan sitä on saarnattu, ainahan siitä on kirjoitettu, eikä ole tapahtunut. Älkää nyt kuunnelko, sitä ei tiedä, koska hän tulee. Joku saarnaa, että vuosituhat vaihtuu kohta, mitään ei ole tapahtunut, kaikki vaan jatkuu täällä.
mutta ei se niin ole, ystävät. Aikain merkit puhuvat nyt niin vakavaa kieltä, että meidän Herramme tulemus on aivan oven edessä, ja kun hän tulee, silloin tapahtuu melkoinen tapahtuma. Silloin uskovaiset lähtevät, uudesti syntyneet pyhät lähtevät. Jotkut itserakkaat helluntalaiset ajattelevat, että helluntalaiset lähtevät. Niin lähtevätkin, mutta ei kaikki. Jotkut itserakkaat vapaakielisiä ajattelevat, että vapaakielisiä lähtevät, niin lähtevätkin, mutta eivät kaikki. Kristillisessä keskuksessa ajatellaan, me lähdetään, niin lähdette, mutta ette kaikki. Ei täältäkään lähde kaikki. Minä en nimittäin kuulu sellaisiin julistajiin, niin kuin kuuntelin erästä julistajaa, että kuulkaa, joka ikinä tästä huoneesta lähtee, kun pasuna kajahtaa. Jos teistä on joku niin heikko, me käymme kahta puolen kiinni ja viemme mukana. Turhaa lohdutusta, vaan on sanottava, tee parannus, jos mielit mukaan. Ei kukaan lähde toisen taluttamana, vaan jokaisen sydämessä tulee olla hengen todistus. Olen armahdettu syntinen, olen uudesti syntynyt, olen armosta pelastunut, kuulun Kristukselle, tahdon seurata häntä loppuun asti. Ja joka loppuun asti kestää, se pelastuu. Kun nyt ajattelen noita rukousliinoja tuota määrää ja näitä rukousaiheita, siellä on niin tavaton määrä, että ei niitä ainakaan aamuun mennessä ennättäisi lukeakaan kaikkia. Niin minä luen mieluummin täältä oman kirjani välistä. Tässä on 13.4. tänä vuonna, siis huhtikuussa, kello 11.50 puhelin soi. Rauhaa Jukka, on ilo kuulla äänesi jälleen. Olen, no jääkö nyt, no Sirpa se kuitenkin on, etunimeä en sano, ei sukunimeä. Olen Vihdistä, no joo aika pitkälle, joka nyt Sirpan tuntee Vihdistä, niin johan sitä arvaa loputkin. Sinä viime keväänä rukoilit puolestani puhelimessa ja sain sinulta sitten rukousliina. Minussa oli leukemia, mutta Herra kuuli rukouksesi, hän paransi minut, olen nyt terve, kiitos Jumalalle. Onhan se hienoa, tuommoistakin saa kuulla. Ja silloin kun saa kuulla vastauksen, niin aina tulee sellainen hyvä mieli. Tuossa on yksi vähän pitempi vastaus. Ja tässä on eräs veli Jämsästä. Minulla todettiin Jyväskylän ja Tampereen yliopistossa kasvain keuhkossa. Lääkärit totesivat tilanteen vakavaksi. Oma lääkäripoikani oli huolissaan. Olin huonokuntoinen ja väsynyt. Soitin sinulle, Jukka. Sain rukousliinan, mutta voimat vähenivät. Soitin sinulle uudestaan, että pelkään mennä lääkäriin. Sanoit puhelimessa, mene vaan leikkaukseen, mitään ei löydy. Menin ja monet lääkärit tutkivat, kasvainta ei enää löytynytkään, eikä leikkausta tarvittu. Ja tänä päivänä tämä veli on terveenä. Kun tammikuun 3. päivänä, tämä on myöskin huhtikuussa tänä vuonna saatu puhelinsoitto, kun tammikuun 30. päivänä vierailit Mikkelin vapaakirkossa, minä paranin aivoleikkauksesta johtuneesta vaikeasta päänsärystä. Se oli todella tuskallista, mutta rukoiltuasi puolestani tulin täysin terveeksi. Kipu ja tuska katosi, ja ajan voittamiseksi enempää luekkaan. Nyt jos minun pitäisi ruveta lukemaan näitä, ja aamu koittaisi. Oi voi, kun näitä on paljon. Ja jokainen teistä, joka on tämän kirjoittanut, tämän lapun, on ajatellut, että voiko minun puolestani ja tämän asian puolesta nyt rukoiltaisiin ja tämä asia vietäisiin Herralle, että tulisi vastaus. Mutta nyt se pitäisi sitten tapahtua. Oi, kun näitä on paljon. Ja latailen tässä, että onko täällä myös rukouslinja välissä. Ei ole. Nämä on nyt näitä ihan pyyntöjä. Täällä on joku oikein pitkäkin kirje. Minä muuten en tykkää pitkistä kirjeistä, kun minä saan. Anteeksi. Kun minä saan niin paljon postia, kun tulee sitten, tässä on eri pyyntöjä, tavaton määrä. Ja kun tulee yhdeltä henkilöltä näin paksu nippu kirjettä, jossa kertoo koko elämän tarinansa ja kaikki vaiheensa, ja minä yritän lukea ja lukea, niin minä melkein lopulta teen syntiä ennen kuin pääsen loppuun. Kun sen sijaan, jos olisi vaikka yksi arkki ja siinä asiat selvästi selitetty, niin se ilahduttaisi ja voisi viedä Herralle, mutta kun väsyy siihen, voi voi, miten minä jaksan muistaa edes tällaista, miten minä voin tähän paneutua. Ja tulee sitten vihollinen viedä, niin hulluahan se onkin. Revi ja paina ton roskalatikko, sinne vaan. Pääset helpolla ja kirjoitat vaan, että selvä on, käsitelty on. Hmm.
kun hiukan on jäljellä tuota omatuntoa vielä, niin ei ihan voi sillä tavalla toimia. Ja nyt täällä on sitten toinen nippu. Tässä on tavaton määrä rukousliinoja ja täällä on lisää näitä. Rukousliina. Voi kun on kaunis korttikin uhrattu. Rukousliina. Joskus minä, kun olen ollut täällä, niin olen vienyt kotiin joitakin, joissa on ollut tuommoinen rukousliina toivossa, että siellä on osoite. Mutta sitten olen huomannut, että voi, ei minusta jäänyt tuoda kotiin, kun ei se ollut yhtään parempi, kun siellä ei ollut osoitetta, että voisi rukousliina lähettää osoitteella ja semmoisen kirjelmän, jota minä lähetän yleensä. Kuinka moni teistä on saanut minulta rukousliina? Aika moni. Minulla taitaa olla ystäviä täällä. Siinäkin on yksi ystävä. Kiitos Herralle. Tuolla tuli, heti kun tulin eteeseen, niin tuli veli, Roteo veli, sanoi, että sain sinulta rukousliina ja terve olen. Ja sanoi, kiitos Herralle. Ei tämä rukousliina, joita minä lähetän, se ei ole mikään taikakalu, ei totisesti ole. Jos nyt suotte anteeksi, niin minä vien näitä osan, mitkä on tällaisissa kuorissa ja jos on osoite näissä muissakin, niin mielelläni siunaisin ne oikein kunnolla. En minä epäile, että kun Herra kuule lyhyttä rukousta, mutta siinä on oma tuota vaikeutensa. Tässä on niin komeita rukousliinoja, voi totisesti. Ei tässä nyt mikään muu sitten auta, kun avataan Raamattu ja rukoillaan. Eihän tämä ole ihmisen työ sinänsä, tämä on Jumalan työ. Jumala toimii. Mä ihmettelen vaan, että miten ihmeellä tavalla te selvitätte tämän ruuhkan täältä. Miten täältä löytää? Kai tuon lääkärillä on niin paljon viisaat tietää, että miten kuka löytää. En minä ainakaan ymmärrä, olikaan, että miten minä täältä omani löytäisin, paitsi jos se on kaikkein tuo iso. Nyt ensin minä pyydän teiltä kaikilta apua. Minä en pysty lukemaan näitä mahdottomia määriä. Mutta minä pystyn nämä panemaan kaikki tähän Herran sanan päälle. Ja se on tämä Matteuksen evankeliumin 18. luku. Ja nämä tutut jakeet, joita minä aina käytän. 18-20. Totisesti minä sanon teille, kaikki minkä te sidotte maan päällä, on oleva sidottu taivaassa. Ja kaikki minkä te päästitte maan päällä, on oleva päästetty taivaassa. Vielä minä sanon teille, jos kaksi teistä maan päällä keskenään sopii, mistä asiasta tahansa, että he sitä anovat, niin he saavat sen minun isältäni, joka on taivaissa. Sillä missä kaksi tai kolme on kokoontunut minun nimeeni, siinä minä olen heidän keskellänsä. Aamen. Nyt minä, anteeksi, ei sinun elämämme, sinulta anteeksi pyydän. Nyt minä pyytäisin teiltä kaikilta tähän asiaan yhtymistä. Rukoillaan ensin kaikkien näiden lapusten puolesta. Täällä on varmasti, jos jonkinlaista tuskaa ja hätää, on kysymys pelastuksesta, omaisista, rakkaista, puolisosta, pojasta, tyttärestä, miniästä, vävystä, syöpäsairaista, kaikenlaisista mahdollisista sairauksista on varmasti kysymys näiden joukossa. Ja Herra on voimallinen vierailemaan kodissa, sairaalassa, vanhainkodissa, jokaisen yksilön luona. Hän on voimallinen vapauttamaan alkoholista, huumeista, kaikista kärsimyksistä. Hän on voimallinen auttamaan niissä vaikeuksissa, joita on avioliitossa, puolisoiden välillä, miten lasten perheet ovat hajonneet. Kaikissa näissä hän on voimallinen kätensä ojentamaan, koskien meidän henkeämme, sieluamme ja ruumistamme ja näiden ystävien kohdalla. Oli asia mikä tahansa, Herra tahtoo ja voi. Ja nyt ensin rukoillen siunaamme nämä. Ja toivon, että teillä kaikilla on vielä niin paljon aikaa olla täällä. Ja sitten siunaamme nuo rukousliinat. Ja tämä nyt tarkoittaa, kun minä lasken käteni näiden päälle. Minä uskon, että Jeesuksen käsi on tässä. Ei minun käseni, vaan hänen käteensä tulee tähän mukaan. Ja se on ennen kaikkea kohta näiden liinojen päällä. Ja hänen palvelijaan minä, että osaan listun tähän rukoukseen Jeesuksen nimessä.
Ja sinä siellä myöskin, uskovainen veljeni ja sisareni, yhdyt tähän rukoukseen, että Herra kuulee, hän vastaa. Ja moni saa kokea, totisesti kannatti viedä sen rukousaihe sinne. Nyt on alkanut tapahtua. Nyt on tapahtunut parantuminen. Nyt alkaa suvussa tapahtua. Nyt alkaa perheessä tapahtua. Nyt vihollisen valta muuttuu. Ja Herra on voimainen ilmestymään. Kiitos, kiitos Jeesus. Rakas taivaallinen Isä, sinä näet nämä kymmenet ja sadat pyynnöt, jotka sisältyvät näihin lappusiin ja kirjeisiin. Herra, osoita voimasi, kunniasi ja valtasuuruutesi. Lyö maahan saatanan vallat ja voimat. Kiitos, että sinä rakastat, sinä siunaat ja sinä kätesi ojennat. Väistyköön kaikki pahuuden valta, olkoon kysymys perheen kohdalla rikkoutumisista, aviorikoksista. Perheen hajantumisista, kysymys alkoholista, kaikesta väkivaltaisuudesta, kysymys huumeista, kysymys nuorten lankeamuksista, rikosten teille, kysymys väkivaltaisista teoista, mistä tahansa Herra, ilmesty kirkkautesi voimalla väkevällä tavalla, ojenna kätesi näiden perheiden ylle, käy kodeissa, käy sairaaloissa, niiden sairaiden luona, joista on kysymys tässä, Herra anna apusi, anna voimasi, ilmesty kirkkaudessasi, kiitos Isä, että kuulet, kiitos Isä, että vastaat, nämä ovat sinun eteesi tuodut Herra, ja sinä otat vastuun näistä kaikesta, ja luovutamme ne sinulle, käy kodista kotiin, käy ystävän luota ystävän luokse, vastaa kaikkiin näihin pyyntöihin Isä Jeesuksen Kristuksen nimessä ja Pyhässä Hengessä. Amen. Amen.